Oletko esimies, projektipäällikkö tai johtaja? Onko sinulla viesti, jonka haluat välittää tiimillesi? Itse asiassa taidat toivoa, että viestilläsi olisi vaikutus tiimin toimintaan. Simulaatiopelaamisen avulla viestisi menee noin 30 kertaa tehokkaammin perille ja muuttuu innostuneeksi tekemiseksi. Kuvittele hetki, että viesti, jonka haluat saada perille, on mielessäsi oleva kuva. Esimerkiksi tällainen kuva keittiöstä. Kun näytät kuvan kuulijakunnallesi, he näkevät siinä eri asioita. Minna näkee keittiön, jossa on aivan liian vähän työtasoja. Matke sen sijaan arvioi irtaimiston jälleenmyyntiarvoa. Heikki ehkä miettii, onkohan jääkaapissa kylmää olutta. Miten näin erilaiset näkemykset voisivat muuttua yhdensuuntaiseksi tekemiseksi? Lisäksi kuvittelemme, että aivot toimivat kuin kopiokone. Tutkimusten mukaan kuitenkin vain noin 3% kuulusta on tallessa 3 vuorokauden kuluttua. Hui. Aivot siis kopioivat puheestasi vain 3%. Loput menee roskiin. Tarkastellaanpa, mitä Milla muistaa viime viikkoisesta strategiaesittelystä. Bla. Bla bla. Bla. Budjetti. Bla. Bla. Bla bla bla. Kilpailukyky. Bla. Bla bla bla. Väsyttää. Bla. Vaikeuskerroin lisääntyy entisestään, jos viestitään uusista toimintatavoista henkilöille, jotka eivät halua ottaa viestiä vastaan. Saatat myös yrittää uudistaa toimintaa, mutta vastaanottajat pelkäävät tulevia uudistuksia ja pakenevat paikalta. Tuntuuko joskus turhauttavalta? Simulaatiossa näitä ongelmia ei kuitenkaan ole. Haluaisitko tietää, miten simulaatiopeli toimii? No, minäpä kerron. Ensin porukka jaetaan tiimeihin. Tiimeille valitaan johtaja. Johtaja saa käyttöönsä tabletin, jonka avulla peliä pelataan. Pelissä jokainen saa vuorollaan toimia johtajana. Näin opitaan toisilta toimintatapoja. Tiimi ei pääse yhtään helpommalla. He pyrkivät vaikuttamaan päätöksiin ja auttamaan joukkuetta. Pelin aikana ryhmässä tapahtuu 2 tärkeää asiaa. Opimme toisten ideoista ja innostumme. Koemme vaikuttavamme lopputulokseen merkittävällä tavalla. Pelaamisen luonteeseen kuuluu tietenkin aina, että jotkin ratkaisut ovat parempia kuin toiset. Simulaatio on tässäkin suhteessa fiksumpi. Palataanpa vielä hetkeksi keittiön esimerkkiin. Oliko jokin näkemys keittiöstä väärä? Ei ollut. Sen sijaan simulaation avulla Minna oppii Heikiltä, että jääkaapissa on olutta. Heikki taas tietää nyt hankkia työtason ja varashälyttimen. Tiimin oivallukset saattavat siis olla asioita, joita et itsekään ole ajatellut. Kaikki pelin aikana syntyneet uudet ajatukset eivät kuitenkaan kelpaa simulaatiopelille. Tällöin tiimi voi haastaa pelin. Haastaja saa perustella kantansa ja sen jälkeen äänestetään haasteen hyväksymisestä tai hylkäämisestä. Enemmistön päätöksellä simulaatiopeli hyväksyy tiimin vastauksen. Haastamisella ja hyväksynnän saamisella on uskomaton voima. Pelaaja asettuu julkisesti ajatuksen taakse ja pistää itsensä peliin. Syntyy sitoutumista. Yksinkertaistettuna näin simulaatiopeli siis toimii. Nyt sinua kiinnostaa varmasti, mistä aihepiireistä pelejä on olemassa. Johtajalle. Projektipäällikölle. Esimiehelle ja myyjälle. Ja mikä parasta? Muutamassa tunnissa teemme uusia pelejä. Vaikkapa ihan mittatilaustyönä. Nyt kun olet kuitenkin kiinnostunut kuulemaan lisää, ota yhteyttä. Pannaan tuulemaan.